golfkierros takana. Jätin vähän tänne kauemmaksi auton, että lupi on tosta parisataa metriä tonne. Saa olla rauhassa. Oli mahtava sauna. Se on lähempänäkin parkkipaikkoja, mutta tosissaan sitten ei saa olla rauhassa. Ei muuta kuin ruuan teko. Tervehdys! Golfkierros tosissaan takana. Hyvä sauna. Nyt ruveta tekemään ruokaa. Kello on jo 8 ja nyt on tiistai-päivä. Numeroa en muista. Toukokuun viimeinen viikko. Miksi olen? Siis olen Karelia Golfissa Joensuun, siis Kontiolahdella Joensuun pohjoispuolella. Miksi täällä? No ainahan reissut on mukavia, mutta on tässä nyt aasinsiltaa sillä, että mä tulin pojan hakemaan Joensuusta kesätöihin Lahteen. Mä rupean valmistelemaan, mä teen sellaista niin sanottua, mä luulen, että se mulle voisi olla kun Suomessa tehdään pyttipannu, niin kuin tiedätte, spydäri. Tehdään perunat ja jotain lihaa, makkaraa ja kananmunaa, sipulia ja paljon sinappia ja ketsuppia ja mitä sitten siihen höystetäänkin, eli kaapin tähteitä. Nyt tehdään sellainen itämainen spydäri, eli paistettu riisi. Otin sitä mukaan tuossa kotoota ja kun se on niin kuin jotenkin tyhmää, että paistaa ja sitten, ei kun siis keittää ja sitten vielä paistaa, mutta mä otin siis keitettyä riisiä, jos jäi tai jotenkin, en muista miten sanoo, mutta keitettyä riisiä otin ja sitten kaikkea mitä, en käynyt täällä sen kummemmin kaupassa, vaan otin tuolta, tai no joo, kävinpä nyt jotain ostamassa, mutta suurimmat otin himasta. Mutta kun mä valmistelen, niin te voitte sillä aikaa käydä katsomassa, tuossa kun mä tulin, mä kävin pari puskaa katsomassa siinä Varkaudessa, se oli vähän ei niin onnistunut pongaus, mutta sitten siinä, mikä nyt, mutta se mä sanoisin videolla, niin vähän viksumpi paikka, mutta siinä oli taas se vähän kallistusongelmat, mutta käykää vilkaisemassa, niin minä alan valmistelemaan ruokaa. Suunnittelin, että pitäisi katsoa, niin on tässä tää Taipaleen kanava tässä Varkaudessa. Joskus siellä nuoren miehenä ollut työhommissa. Niin... Ja tässä on tällainen puskaparkkiin merkattu tällainen parkkipaikka, mutta tämähän on nyt aika aneeminen. Mutta siinä saisi olla. Juu, en suosittele. Mut mennään tästä eteenpäin. Kuulen kyllä, että täällä on kieltomerkkejä, mutta aika lupaavat. Siinä on uimarantamerkki ja rahtisatama. Tää on aika iso kanava. Tässähän tosissaan menee näitä. Tontille ajo sallittu. Oli siinä. No, mähän niin kuin periaatteessa menen tontille. Tosin se ei ole mun oma tontti. Vieraan tontti, omalle tontille ajo sallittu. Olisiko se ollut sit silleen, että se olisi niinku, ei olisi jäänyt mitään spekulaatiota. Joo, en mä täällä nyt meinaa. Tää on muuten aina tässä matkailuautossa pitää aina koukata oikein kunnolle, että näkee toiseen suuntaan. Joo, tää on ihan ihan joo, rahtisatama. Ja portit on täällä. Käyn tuossa pyörähdän ympäri ja lähden takaisin. Juu. En suosittele tätäkään paikkaa. Tää uimarantahan pitää... Ei se ollutkaan. Kääntyy. Tää uimarantahan nyt kuitenkin pitää käydä testaamassa. Tästä ei olisi muuten toi vanha auto mennyt, oli sen verran jyrkkä. Olisi voinut ottaa pohjasta vaikka kiinni. Käydään vilkaisemassa. Aika pientä tietä on. On tällaisia pieniä paikkoja, missä pystyy sitten. Tää uimapaikathan on sellaisia, että tähän kesäaikaan niin nuoriso tulee tänne iltamyöhällä. Mutta aika mielenkiintoinen, että miten
Se pientä tietä loppupeleissä. Tämähän on Vitostieltähän tää ei oo kovin pitkä matka. Joo, onko se nyt tässä sitten se uimaranta? En jaksa tonne pitemmälle, mutta vessoja tuolla on ja tuolla vähän lähempänäkin on tuolla parkkipaikkaa, mutta no joo. Jotenkin tossa vilkasin, tai mä oon vähän odottanut, että osasin vilkastaa jääkaappi, koska kaasu loppuu ja siellä se vilkuttaa. Pitää nyt tarkistaa kuitenkin että ettei tuolta, että se ei ole ilmavirrasta sammunut. Mulla ei kyllä koskaan sammunut ilmavirrasta, vaikka mä en ole noita suojia tossa pitänyt ollenkaan. Mutta ei mitään, minä vaihan kaasupullon, että jääkaappi pysyy kylmänä. Tienlaidas, kun rekka jyrähtää ohi, niin pitää vähän väistyä, jos tuolta tulee auto. Tässä on aika paljon tätä rekkaliikennettä. Sieltä tulee joku linja-autopysäkille pysähdy. Ei tää yleensä mä en ota näitä muoveja pois, kun ne vois ottaa, mutta sitten ei jotenkin muista sit onko, kun ei aina osta heti, kun ei ole reissussa, niin heti uutta pulloa. No ei tarvii yöllä sitten vaihtaa, se on aina positiivista. Oikein se nyt on iso homma. Sen takia kyttäilee sinne päin, että tuleeko rekkoja tosta vähän noin. Mä en yleensä, mä ihan sormilla käytän, mä en käytä tätä työkalua taas sitä varten, että joskus jos kääntää sen sormineen liian tiukalle ja lämpötila vaihtuu, että se saa auki. Noin. Ja sit käydään vielä laittamassa jääkaappi päälle. En tiedä lähteekö se sitten. Ei ainakaan vanha se ei lähtenyt automaattisesti päälle. Niin se piti ainakin sammuttaa ensin ja sit laittaa uudestaan päälle. Tässä nyt ei kuule, että se pöhähtääkö se, mutta no niin, ja matka jatkuu. Niin, nyt on menossa siis Varkauden ja Joensuun tietä ja siinä puolessa matkassa siitä mä oon kanssa niin lukemattomia kertoa ohi, kun sellainen on Karvion koski. Siinä on myös leirintäalue. Niin siihen meinasin nyt, en ole koskaan siinä, tai siinä on sellainen nestehuoltoasema, siinä joskus on syöty, mutta en ole koskaan sen kummemmin tutustunut siihen paikkaan, niin nyt kun on aikaa, niin nyt tutustun ja meinasin siinä on K-marketti pitäisi myös olla, niin käyn siitä ostamassa varmaan valmis salaatin ja syön sen sitten siinä. Yritän saada auton johonkin silleen, että siinä on hyvä maisema. Katsotaan samalla itseäni ja teitä varten, että miten, tossahan toi on nyt koskimaisemissa pysähdy 9 kilometriä, niin siinä pysähdyn tosissaan, niin katsotaan minkälainen paikka. Karvion lomakeskus. Ja sitten sillan jälkeen, kosken jälkeen on Neste ja K-marketti. Ja tossa oli tällä puolella jossain, tää toi parkkipaikka tossa noin, niin se oli puskaparkki.comissa. Joo, ihan kiva. Mutta meinasin käydä nyt tuolla toisella puolella katsomassa, että miten lähelle tuota koskea siinä pääsee. No joo, siellä on heti merkkiä kyllä. Mutta tästä otan valmis ruokaa, valmis salaatin ja sitten jatketaan sen jälkeen. Söin siinä salaatin ja tällainen paikka. Siellä on vissiin joku kanavanvahdin entinen asunto. Roskis on siinä ja vessat on vissiin siinä, mutta
tasaiselle paikalle ei pääse, eli se on tässä nyt ongelma tässä paikassa, eli nythän tuo keula on ihan tolkuttomasti eteenpäin. Tai alapuolella, niin kun pitäisi päästä, että tähän saisi hyvin auton toisinpäin, ei tarvitsisi kiiloja ollenkaan. Mutta sitten ei näkisi tätä komeata maisemaa. Hieno paikka. Tuossa mä luulen, että kalaakin tulee, ainakin lämpöisen aikana. Kalahan viihtyy, jalokala ainakin happirikkaassa, koska saadaan aina happirikasta kuumalla, tai niin kun vesi lämpenee, se on helpompi olla. Mutta tää on nyt se miinus, että tähän ei oikein saa. Et melkein se sitten se, mikä on siellä toisella puolella, mikä on puskaparkki, puskaparkit.comissa, niin se on ehkä sitten parempi paikka. Ja tässä on tosissaan se leirintäalue, niin joo, matka jatkuu. Jossain vaiheessa sanoin, että ei mitään kiirettä, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa olemaan, kun aika on varattu. Nyt on ruuat valmisteltu. Siinä tosissaan pilkoin kaalia, paprikaa, kevätsipulia ja valkosipulia. Ja sitten on tää riisi, keitetty riisi, minkä mä siinä sitten laitoin mureeksi. Ja sitten on ihan hiton kallista kanaa. Mä sieltä, missä kävin siinä kaupassa. Mä silloin tällöin tofua syön. Pyrin syömään siis, ja perheelläkin syödään siis hyvin monipuolisesti. Niin tällainen tällaiset niin nää on ihan hiton kalliita. Mutta se kauppa, missä siis tosissaan kävin, niin siellä ei ehkä ole sit se tofun niin kuin sellainen potentiaalinen asiakaskunta. Joo, niin sitten huomasin, kun otin pannu ja nyt on ihan uusi Whiskarsi. Mä joskus kerroin siitä, kun Whiskarsin tuotekehittelijän näin tuolla Opukasjärvellä, niin sen jälkeen on käyttänyt Whiskarsia ja no siihen se joku tarina siihen liittyy, tai siitä se on sen kertonut. Mut nyt kun mulla on pitää nyt heittää pannuja poiskin, niin niin kattokaas, tällaista metallisilppua ja ne on tuolla, kun ne tärisee ja hinkkaa toisiaan, niin siihen tulee tollasta pintaa, niin vitsi, nyt pitää vissiin ruveta jotain paperia pitämään tai hommata jotain kumia siihen noiden kattiloiden väliin. No ei nyt reissun tarkoitus, mutta tän nyt videon tarkoitus olisi kertoo vähän meikäläisen kesäsuunnitelmista. Oi vitsi, tää valkosipulin öljyssä oleva valkosipulin tuoksu. Tää on ehkä keittiön maailman parhaimpia. Jos ei sit ota sahdinteon tuoksua. Tässä vaiheessa laitetaan pikkasen toi valkoviinietikkaa. Ja pikkasen soijaa. Tätä soijaa laitetaan sitten lopuksi vähän enemmän. Mutta jos lähdetään siitä, että mitä tässä on nyt tulossa, niin nyt on siis toukokuun viimeinen viikko, niin ja tiistai. Tuossa lähdetään nuoruuden kavereiden kanssa. Reissun nimi on Mustang Golf. Ja mistä se tulee Mustang? Mistä se tulee? Se tulee autosta. Mulla oli joskus nuoruudessa aika tiukka rassi. Ja niin oli yhdellä kaverilla oli samanlainen. Mulla oli 66, sillä oli 64. Mä muuten laitan tähän nyt valokuva. Mä en oo vissiin koskaan sitä. Oon mä siinä joskus maininnut, mutta mä jostain nyt kaivan valokuvan, niin mä laitan sen tohon noin nyt. Eikö ollut aika makee? Nyt otetaan nämä vihannekset tähän takaisin. Tai siis ei takaisin, vaan tohon noin. Ja nyt paistetaan se riisi sitten.
Niin kavereilla oli myös ne, ketkä lähtee nyt mukaan. Eli me oltiin sellaisia, se mitä mä sanoin siinä, missä mä esittelin ne teippaukset, niin siinä oli se Lahti-biisi ja kerroin, että tori kierrettiin vähän liikaa, niin sen jälkeen kun me se ransiitti luovuttiin, niin sitten me päästiin ansioille sitten kun tultiin, oli ammattikoulut ja siinä vaiheessa ammattikoulu, niin ansioille, niin sitten ruvettiin ostamaan jenkkiautoja. Mulla oli se Mustangi ja sitten oli Tompalla oli myös, silloin oli sellainen sininen, mulla oli se musta ja sitten Jammu lähtee mukaan, silloin oli sellainen Servolet Sevelle. Ne oli kaikki 60, meillä oli 60-luvun, mutta muista mikä Sevelle, joku 70-luvun ennen energiariisiä, jos joku ymmärtää mitä tarkoitan. Autot oli aika massiivisia. Ja sitten Mikillä, itse asiassa Mikillä taitaa vieläkin olla se siellä, en ole ihan varma, mutta kuitenkin tällainen avoauto. Puikki, oliko se Elektra? Se on itse asiassa oli mun ja vaimon hääautona. Oli Mikin Puikki. Mutta kuitenkin tällä porukalla lähdetään sitten tonne Himokselle pelaamaan golfia yhdeksi pitkäksi viikonlopuksi. Ja vielä tässä moni on joskus, tai en moni, mutta muutamat on sanonut, että miksi sä että nyt kun talouden tilanne on tällainen, niin miksi sä tosta jenkkiautoa taas uudestaan, niin ei sitä vaan, valitettavasti nuoruutta ei saa takaisin rahalla. Niin ei siinä nyt tehdään sitten sellaisia asioita, mistä on sitten joskus haaveillut. Esimerkiksi tämähän on nyt yksi niistä ja sitten tämä matkusteluhan on ilman muuta sitten. Että ei kannata ruveta haikailemaan nuoruutta. Ei se. Olen mä joskus koittanut sitten tehdä niitä asioita, niin ei siitä mitään tule. Niin jääkö se sanomatta, Himokselle ollaan. Meillä on mökki sieltä otettu, niin sinne mennään ja pelataan siis 2 päivän aikana 4 kielosta, niin käytännössä se on ihan golfia, ei enää. No ollaan niillä reissuilla joskus paariskin käyty, mutta ei nyt ehkä enää. Meneekö tää nyt oikein menee se? Sinne sitten vihannekset. Joo. Hyvältä näyttää. Sitten otetaan kananmuna. Hitto, näitä olisi voinut olla 2 näitä kananmunia. Ja en mä tätä nyt, mä jätän huomiselle sitten vähän. Katsotaan miten syödään sen pojan kanssa sitten kun me tullaan Lahteen päin. Niin. Nyt mä laitan sinne vähän sitä soijaa lisää. Sitten. Joo, näitä olisi pitänyt olla 2 näitä kananmunia. Tää tällaiseksi silpuksi. Noin, ja sitten se sekoitetaan tonne muun joukkoon. Tää on kans tää asuntoauton keitto, nyt kun roiskuu tonne, no niin kuin yleensä silloin kun tehdään hyvää ruokaa, niin silloin yleensä roiskuu, niin nää on aina oma hommansa niitten siivoaminen. Nää on ihan kiva kun nää lähtee irti. Itse asiassa on aika kätevähän se on, kun nää lähtee tosissaan, jos joku ei tiedä, niin nää lähtee irti, niin pääsee pyyhkimään sit suoraan tonne altaaseen. Ja sit laitetaan täältä kanat ja nämä. Otetaan välihuikka asennusoluesta. Noin. Niin kuin sanottu, että joskus on sanonut, että mä en niin kuin kuivamausteita käytä juuri ollenkaan suvalaa ja
musta pippuri. Ne tulee näistä sooseista ne mausteet. Niin tässä tää nyt rupee valmistumaan sitten itämainen spydäri. Eli itämainen pyttipannu, paistettu riisi. Ja aina pitää maistaa. No näin nyt voi lisätä suolaa ja ikäteikin. Ei vitsi, mä unohdin musta pippuri. Mut eipä hätää, sitähän oli tossa noin käden käänteessä saatavilla. No, suola siinä oli aika hyvä. Ai, kun meni musta pippuri ja nenä. Ja kohtaan tulee lisää aivastusta. Kyllä, siirrytään pöytään. Siirrytty ruokapöydän ääreen. No, siinä on nyt toisellekin tabletti, vaikka täällä ihan yksin ollaan. Hyvin höyryä ja hyvän näköistä kyllä, ja mun mielestä se oli, mitä mä maistoin, ihan hyvän makustakin. Sitten viiniä. Niin, mä oon jäänyt näyttämättä. Mähän on rakentanut tänne sen hyllyn, mitä mä puhuin silloin tonne, missä niinku vissiin TV-paikka, kun ainakin siellä on noin TV-piuhat. Tai siis pistorasiat ja antennin piuhat. Mutta en mä nyt sieltä kautta sitä katon, niin kuin oli puhetta. Mä näytän sitten siipappilaitteelle, hengityskoneelle on rakentanut myös, että en ole mennyt ihan kädettömäksi, vaikka aika vähän kuitenkin tulee niin kuin nikkarointihommia enää tehtyä. Mielellään sitten, nyt mielellään, mutta maksaa sitten jollekin kuka tekee, mutta kyllä nyt pikkuhommat tulee vielä tehtyä. Mustangin golfin jälkeen siinä viikko kotosalla, vaimo alkaa kesäkuun alussa pitkät lomat, kesälomat, niin ollaan viikko kotona ja sitten lähdetään Kroatiaan. Virman ollaan otettu 3 viikkoa, se on aika kiva villa koko henkilökunnan käyttöön ja Alekit saa tulla mukaan. Mutta ollaan silleen, kun se ei ole nyt ihan niin iso, että kaikki mahuttais sinne, kun nyt kuitenkin porukkaa on niin 30 ja sitten Alekit siihen, niin ollaan jaettu se sitten viikkoihin, niin me ollaan 2 viikkoa sitten vaimon kanssa siellä. Ja silloin auto on pikkasen pajalla, noi valottu laitetaan kuntoon ja sitten se lohko lämmitiin ja oliko siellä jotain muuta, en muista. Mutta sitten heinäkuussa mulla oli vakaa tarkoitus, että lähtisin osittain yksin kavereiden kanssa, vaimon kanssa Saimalle veneellä. Mutta se meni sitten silleen, että vitsi se rupesi maksamaan sitten, tai ne siirrot sinne Saimaalle, Lappeenrantaan ja sitten Saimaa ympäri ja sitten Mikkelistä ylös ja Lahteen. Niin. Ja sitten vaimo rupesi puhumaan, että puhetta, mutta kuitenkin, että oli vähän eri mieltä, kun hän ei siellä viihdy niin hyvin kuin minä, kun mähän on vesi-ihminen, vaimo ei ole. Niin oli sitten helppo tehdä päätös, että
en mäkään sitten sinne lähde. Ja mä sitten sillä tavalla kerkesin jo sitä valmistella. On muuten pirun hyvä. Tähän ei sovi ketsuppia siinä, niin kuin suomalaiseen spyräriin. Niin, kerkesin jo valmistella ja tein biisin. Suur-Saimaa. Se on mun mielestä mun biiseistä, mutta muistakaa siis ne on mun sanat, mutta älyhän sen hoitaa sitten sen lopun. Sopitetaan vähän yhdessä, niin ehkä parhaita. Niin mun on nyt pakko laittaa se tähän 4 minuuttia, ne ketkä ei halua musiikkia kuunnella, niin hyppää eteenpäin. Mä laitan sinne pikkasen mun mä en nyt ole ihan varma löytyykö multa videoita venereissut. Ei multa muuten löydykään. Et ehkä mä en nyt sitten laitakaan sitä biisiä soimaan. No katsotaan mitä teen, niin sellaista. Jääkausi muokkasi Harjun itäisen Suomen. Sulavedet jäi taakse harjujen tiiviin soraisten. Syntyi suuri järvi Saloille, Etelä-Karjalaan. Minä tahdon nähdä nyt maiseman, suuren Saimaan. Olen tullut tänne vaarini maisemaan, jotta näen rannat, selät, saaret, Suur-Saimaa. Tiedän jo nyt tänne, mä takaisin kaipaan, kun piirtää veneeni viivaa pintaan Suur-Saimaa. Veneeni veden pinnalle liukuun mä nostan. Selkälokki juoksee veden pinnalla lahden. Katsoo minuun syyttävin keltaisin silmin, kunnes nousee taivaalle lentoon mustin suurin siivin. Olen tullut tänne vaarini maisemaan, jotta näen rannat, selät, saaret, Suur-Saimaa. Tiedän jo nyt tänne, mä takaisin kaipaan, kun piirtää veneeni viivaa pintaa Suur-Saimaa. Ajan veneen saaren, tyynen tuulen puolen. On ilta pitkällä kesäisen Saimaan suuren. Aurinko laskee, istun hiljaa ranta kalliolla. Katson auringon siltaa, mieli lepää iltan nuotiolla. Olen tullut tänne vaarini maisemaan, jotta näen rannat, selät, saaret, Suur-Saimaa. Tiedän jo nyt tänne, mä takaisin kaipaan, kun piirtää veneeni viivaa pintaan Suur-Saimaa. Rantakivellä lepää se kuuluisa norppa, suku jatkunut toisiin, kunnes torin torppa. Nousen veneen kannelle rannalla lahden, katson herännein silmin rannatonta selkää kohden. Olen tullut tänne vaarini maisemaan, jotta näen rannat, selät, saaret, Suur-Saimaa.
takaisin kaipaa, kun piirtää veneeni viivaa pintaa Suur-Saimaa. Tänne mä palaan, lupaan Suur-Saimaa. Mutta mitä me tehdään sitten heinäkuussa vaimon kanssa, niin me varmaan lähdetään tällä Nysällä kiertämään sitten pikkasen, mutta Etelä-Suomea. Ei pohjoisia, siellä on kaikki muut. Niin me mennään Etelä-Suomeen. Muut menee tänne, me mennään tänne. Niin Porvoota, Kotkaa, Haminaa siinä ja sitten varmaan mennään vähän pummimaan joidenkin tuttujen mökeille. Täällä on kiva asuntoautolla mennä, kun ei tarvitse sitten niin paljon muita vaivata, niin täällä on kiva käydä asuntoautolla niin kuin kyläilemässä. Ja sitten siinä tietysti yhtiökumppanin mökille varmaankin sinne, missä nyt viime videolla tai jossain videolla olin. Ahlaisiin sinne Poriin. Niin tällaisia suunnitelmia. Niin sieltä Kroatiassa tai niin en missään nimessä tee mitään videoita. Mutta sitten taas syksy koittaa ja Ari lähtee kulkurielämää viettämään. Sitä en ole sen kummemmin suunnitellut. Tai joo, sen verran on. Mä oon ostanut magneettinauhaa ja tarraa ja mä meinaan nyt toteuttaa, tai vakaa tarkoitus on toteuttaa se, että mä laitan nyt ensin mun kaikki puskaparkit 10 järjestykseen 1–10 ja sitten aina kun mä oon uudessa paikassa, niin mä arvotan sen, että meneekö se 10 porukkaa ja sieltä sitten tippuu joku pois, eli teen tällaisen niin kuin ranking-listan. Niin kun esimerkiksi tässä nyt, mikä Top Gearissähän ne sillä tavalla laittaa ne kierrosajat. Ja sittenhän oli toi Tervo ja Halme, kun ne oli reissussa, niin jotenkin ne laitto, en nyt muista mitä ne laitteli siihen asuntoauton kylkeen. Magneettihan ei tartu alumiiniin, mutta johonkin tohon vaikka tohon Ducaton oveen. Sehän on peltiä. Tällaista. Vielä ennen kuin lopetan, niin mä esittelen mä vielä kertailen, mä sen joskus esittelin ton tollasen niinku ison powerbankin, missä on inverteri samalla, niin mä luulen, että se olisi monelle niinku sellaista satunnaiselle reissaajalle, niin se on äärettömän hyvä vaihtoehto inverterin tilalle ja niinku sellaiselle tilalle, että tarvitsisi tehdä niinku asuntoautoihin tai varsinkin vaunuihin jotain kytkentöjä, niin hyvä vaihtoehto. Kun mä oon syönyt, niin mä esittelen sen vielä kertaalle. Ai, nyt kävi niin paljon, kun tuossa laittelin tavarat, niin kävi niin paljon ramaseen meen nukkumaan, niin en jaksa nyt esitellä nikkarointin tuloksia ja powerpankkia. Katsotaan huomenna aamupalan lomassa vaikka niitä juttuja. Seuraavaa jaksoa tai ottoa. Tiskata alkuun. Mä tykkään syödä ihan kunnon lautasilta. Tai joku aamupuuro sellainen. Mutta niin kuin muuten, kun nykyään no ei se nyt jotain pihviäkin kun syö, niin hän menee ihan läpi nykyään. Ne on aika hepposta tavaraa. Tää tiskaaminen sitten niinku
iso homma ole. Kerran päivässä mä yleensä. Nyt tein kyllä poikkeuksia, oli sen verran, tässä on laskupintaa sen verran vähän. Vanhassa autossa oli ehkä enemmän, niin mä yleensä aamupalan jälkeen sitten. Siinä keitin vähän, jos oli vettä, monesti kesällä tai syksyllä mä en vettä lämmittänyt ollenkaan. Niin, tai se tuli siinä lämmityksen kautta tuli se vesi. Nyt on tässä vähän opettelua. Niin, mutta oli nyt sen verran rojua, että tiskasin nyt tähän. Tässä on tällainen kisko. Niin tähän käsitykseni mukaan saisi jatkotasoa. Tai mä oon jostain vähän googlaillut, mutta en ole vielä löytänyt. Niin siihen olisi kyllä hyvä. Niin kuin eilenkin, kun ne tavarat oli, hirvitti, että koska ne niin kuin kippaa, kun mä olin ne pilkotut tavarat oli tässä näin. Tiskit tiskattu ja aamupala tehty. Leivästä tykkää, niin mulla lyhkäiselle reissulle niin ostan yleensä valmiit leivät, niin kuin muuten tarvitsisi olla. No voihan ne sitä aina viedä himaakin, juustot ja leikkeleet tai mitä nyt sitten siihen päälle laittaakin. Mutta ne on jo ihan käteviä, onhan kyllä nyt maksaa. Mutta tässä nyt aamupalan lomassa voisin nyt, mitä ne jäi eilen kesken. Joo, tulipas väsy. No olen kuitenkin ajoa 5 tuntia, golfkierros 10 kilometriä kävelyä. Ruokaviinit, niin asennuskalja, niin kyllä se rupeaa sitten väsyttämään. Niin, toi mikä ton nimi nyt on? Powerpankki. Siis tän näköinen laite. Painaa useamman kilon. Oliko tää muuten 6 kilogrammaa muistaakseni? Niin tämä silloin siinä Norjan reissun, muistaakseni viimeinen jakso, niin sen esittelin. Mutta nyt on niinku ennen kaikkea, jos on tällainen niinku tääkin auto nyt rupeaa olemaan vähän enemmän akkukapasiteettia ja on aurinkokennoa katolla ja sitten on inventeri. Ja jos pitää niinku autoa pitkää, paljon reissaa, niin ilman muuta rakentaa kiinteät laitteet, mutta tää on sitten esimerkiksi asuntovaunuihin mä luulin, että toi soveltus äärettömän hyvin tai sellaisiin retkeilyautoihin, mitkä on niinku osittain retkeilyautoja ja muussakin käytössä. Niin tästä saa kumminkin, siis tää oli sen, elikkä tämä on vajaa 800 wattituntia, 40 ampeerituntia, eli antaa niinku puolikas AGM-akku. Ja sitten tässä on, eli no joo, tässä on sisäänrakennettu inventeri, eli tästä saa sitten niin sanottua valovirtaa 230. Eli just sitä virtaa, mitä inventerillä tehdään. Ja ei missään nimessä tarkoitettu mihinkään kahvin keittämiseen, vaan niin kuin erilaisiin muihin välttämättömiin laitteisiin. Sitten tästä saa kaikki puhelimet ladattua, erilaisia pistokkeita. Ja sitten tässä on tällainen niin sanottu tupakan sytytin pistorasia, mitä minä juurikin käytän. Eli tämä siipappilaite, mikä mulla on, katsotaan vähän lähempää, niin siinä on tupakan sytytin. Tämä tässä näin, tupakan sytytin pistorasia tai pistoke. Ja toi kestää aika monen varmaan tänä päivän siipappilaite, varsinkin karavaanareitten keskimääräinen ikä on sen verran korkea, että monella sellainen on, niin ilman kostutusta ja lämmitystä, niin toihan
tuolla niinku, en mä tiedä vissiin, no varmaan 20 yötä tuolla niin kuin pärjää. Nyt kun virta on saatavilla, niin mä pidän nyt, viime syksynä en pitänyt just kostutuslämmitystä, mutta oon mä nyt pitänyt on se kivempi. Tai en, no joo, syksyllä sitten taas on muutenkin kosteita ilma. Tän lataa verkkovirralla noin tunnissa täyteen, mutta sitten tätä ladataan myös tupakan sytyttimestä ajon aikana, niin siinä menee kyllä sellainen, se ei nyt ihan, kun mä lähdin, että oli aika nollissa, niin ei latautunut ihan täyteen, niin jokuhan 6-7 tuntia niin kuin täyteen se latautuminen. Ja mitä vielä? Piti oikein katsoa, mikä tämän niin kuin ulosotto teho, jos sitä inverteriä miettii, niin 800 wattia sieltä saa niin käsitykseni mukaan ulos. Eli summa summarum erilaiseen automatkailuun tarkoitettu laite, missä ollaan ilman verkkovirtaa. Ei tarvi kovin, siis, eli pienellä investoinnilla, tämä oli vähän alle tonnin, niin tällä pärjää sitten, jos on erilaisia laitteita. Mutta mulle tämä nyt, kun tuli tällainen auto hommattua, missä oli sitten nämä laitteet kiinteänä, niin tämä nyt on sitten jäänyt, mä pidän tätä niin kun tuo akkukapasiteetti mulla ei ole mikään ja mä saan, niin kuin sanottu, että se akkukapasiteetti ei ratkaise kaikkia, vaan miten sä saat ne ladattua, niin mä sitten kuitenkin pitkille reissuille, kun mulla on toi siirrettävä aurinkokenno, niin mä saan niin kuin lisätehoa tai lisäkapasiteettia, lisää latauskapasiteettia sitä tätä kautta. Ja ennen kaikkea sitten mun siipappilaite, kun mulla ei ole pistoketta, niin kun mä voisin inventari pitää yön yli auki ja viedä pistokkeen tonne sit siipappikoneen luokke, mutta mulla on tää laite, niin miksi sitten tekisin toisin. Jäi vielä eilen siinä, kun sanoin, että halusin tulla tänne vähän syrjempää, niin se on myös sitten tällaisen lyhkäisiin reissuille, niin ei tarvi vessaa ladata. Miehillä on helppo käy tuossa, tässäkin on puskaa, käy puska pissalla, niin ei tarvi erillistä vessaa sitten latailla. Ja näin sadekelillä niin puskapissaaminen on erittäin ekologinen ratkaisu verrattuna siihen kempsään. Tässä tämä minireissu, meikäläisen kesäsuunnitelmat. Haen pojan tuossa puolen päivän jälkeen ja tempastaan siitä sitten varmaan yhtä soittoa Lahteen. No ei nyt yhtä, mutta jokunen pysähdys tai nyt yksi pysähdys varmaan siihen. Olen tehnyt niitä sellaisia musiikkikappaleita, varsinaisia musiikkikappaleita, huumorikappaleita on jäänyt nyt vähän vähemmälle, mutta tein sitten puskaparkkimiehen seikkailun seuraavan osan, eli vähän ehkä kuvaa tätä mun reissua tänne, no ei nyt sentään, niin Puskaparkkimies golfkentällä on kappaleen nimi, laitan sen tuohon loppuun soimaan ja toivotan kaikille hyvää kesää ja kiitos kanssamatkasta. Kuullut pelistä puskaparkkimies on paljon puhutun. Pelissä palloa lyödään niin kuin monissa muissakin. Huun mukaan pallo paikoillaan on välissä lyöntien. Peli helpolta kuulostaa miehelle puskaparkkien. Kalahattu päässä klubilla on mies puskaparkkien. Kuule puhetta pöydistä, lähes ulkomaankielisen. Drivea, baaria, swingia, bogia, kohta kauheet toppi. Slicea, hukkia, duffia, sitten vielä kolmas putti.
nyt paikalle saapuu, kerran ruutuhousujen. Miksi pukeutua noin, pohtii mies puskaparkkien. Nahkaa haska piti vielä ostaa, sen hän tullessaan ties. Kohta näytän kaikille hymyilee, puskaparkkimies. Kalahattu päässä klubilla on mies puskaparkkien. Kuulee puhetta pöydistä, lähes ulkomaakielisen. Drivea, baaria, swingiä, bogia, kohta kauhee toppi. Slicea, hukkia, duffia, sitten vielä kolmas putti. Ekan lyönnin jälkeen alkaa pelin luonne selvii. Toista lyöntiä yrittää, tahtoo takaisin hän puskii. Puskaparkkimies saapuu vesiesteen rannalle. Nauraa hän oudolle pelille ja jää sinne kalalle. Kalahattu päässä klubilla on mies puskaparkkien. Kuule puhetta pöydistä, lähes ulkomaakielisen. Drivea, baaria, swingia, bogia, kohta kauhee toppi. Slicea, hukkia, duffia, sitten vielä kolmas